kerro kellekään. Lupaatte? Totta kai. Se on yksi reissaaja. Reissaaja? Oikeesti? No joku leikisti. Pahvit, se on sen nimimerkki. En mä se oikeet nimeä tiiä. Mut se on ihan sairaan makea. Se on aina matkali jossain ja sit se chattailee kännykällä, kun sillä on fiilis. Oikeesti? No, haluatteko te lähettää sille viesti vai ette? Joo! Welcome to darkest Africa. We are probably the first people to witness such a grand display put on by Mother Nature. Over there is a bush, above which the Kikujuju firefly meet to mate once every... Instru on ovi sekä optiikan että muodin huipulle. Vain Instrusta voit löytää sekä tunnetut maailmanmerkit että yksilölliset omat mallistot. Valikoiman, jota et Suomessa muilta saa. Instru. Ja elämä näyttää hyvältä. Kesä on lyhyt. Älä hätäänny, sillä Fritids Racerin ensitalven esite on jo ilmestynyt. Tilaa se numerosta 09500 tai nouda lähimmästä matkatoimistosta. Nyt Instrun 100-vuotistarjouksena kaikki kehykset, maailman muotimerkitkin, vain 595. Instru, ja elämä näyttää hyvältä. Iltalehti. Kyseisen maalin, tai oliko se maali vai ei, järkipuinti käynnissä ja nyt nähdään erikoinen tilanne. Maalivahti ja maalituomari käyvät keskustelua pleksin läpi. Kun kohteena on mies ja alueena Helsinki ja Uusimaa, media on maikkari. Saattaisi luulla, että teen kaikkeni näyttääkseni nuorekkaalta. Juon paljon vettä. En koskaan valvo myöhään. Pötyä. Nautin elämästä. Se pitää nuorena. Ja pienet apukeinot. Time Balance. Ensimmäinen Q10 sisältävä meikkivuoden ryppyjä vastaan. Nivea Botte. Ja tiedän näyttäväni hyvältä. Haetaanko sitä bensaa?
Mähän tankkasin eilen illalla. Kortti jäi kotiin. Kuule, maksat tosta. Ja lopuilla voit ostaa itsellesi jotain hyvää. Lopuilla? Kumpa ne ottaisivat hajun mukaansa? Lopeta välitys ja hanki Febrise. Febrise on uudenlainen tapa poistaa haju kankaista. Suihkuta verhot, matot ja sohvan. Febrise! Rakastan makua, vihaan hajua. Pidän siitä, vihaan sen lemua. Febrise ei peitä pahaa hajua alleen, vaan tunkeutuu kuituihin ja poistaa hajun turvallisesti. Kun se on kuivunut, on hajukin poissa kokonaan. Se tehoaa. Huhtelainen lähellä. Febrise poistaa pahan hajun kankaista kokonaan. Se tehoaa jopa näihin. Ensimmäinen Q10 sisältävä huulipuna ja nautin elämästä hymyillen. Time Balance, Nivea Botte. Estrella. Manhattan Chips. Prepare yourself. The last big fashion sale of the year is starting now. Take care of yourself. Treat yourself to clothes you love. Clothes that make you feel good. Prepare yourself for some serious shopping. Valmistaudu hillittömään shoppailuun. Euroopan suurin muotiale alkaa maanantaina.